8 autoa väliin. Ei ois paljon. Versus on ainakin iso ääni. Jampas ohi. Tuo menee niin hienosti tuo kadetti. Tämä meni. Mä katsoin tuolla tuota yhtä taistelua. Nyt pyörähtää. No niin! Oh. Ei voimmeko siitä olla kääntyä vai? Mä pyörähtää. Niin. Ja kiinni. Nyt käänny. Se on kiinni. Pykälää tää. Paljon ennen kuin tulee lisää. Paljon pyöriä, niin se auttaa. Pikkuseko löysäisi, niin se olisi tulla Paremmin, joo. Pyörii kahta Mulla on nyt kauhia. valkoinen meni. Joo. No niin. Ja ne siitä rupeaa pikkuhiljaa. Karheetuu, juu. Pelti auki ja hirviä savu sieltä nousee. Joo, se on valmis. Vaihtako nyt? Ei. Paitsi että jos on niinku kiviä Villellä, että sehän on jo puoli kisaa niin koneelle. Täällä on melkein niin tilanteen kuin